Hei, oot sä hoitoalan opiskelija? Sitten saatatkin jo ehkä tietää, että joustavuus on todella tärkeää meille hoitoalan ammattilaisille. Se oli mullekin super tärkeää, kun etsin ensimmäistä kesätyöpaikkaa. Oli kiva huomata, että täällä Pihlajalinnassa se ei ole pelkkää sanahelinää. Munkin vapaapäivätoiveet on aina otettu huomioon, ja jos on tullut jotain yllättäviä menoja, niin niidenkin kanssa ollaan aina joustettu. Jos etsit kesätyöpaikkaa, niin kato meidän avoimet paikat, niin ehkä nähdään ensi kesänä.